Sallikaa minun aloittaa sanomalla, että tämä on hyvän ystäväni kokemus. Hänen turvallisuutensa vuoksi en kuitenkaan käytä hänen nimimerkkiään tai oikeaa nimeään. Olen keksinyt vaihtoehtoisen nimen. Kirjoitan tämän myös ensimmäisessä persoonassa, koska hän kertoi minulle tämän tarinan ja tietää, että pidän kirjoittamisesta. Tästä mennään. Kasvoin koko elämäni tietokoneeseen liimautuneena. Kun aloin ensimmäistä kertaa puhua, selailin jo setäni tietokonetta ja vaihdoin pelistä toiseen. Siihen mennessä, kun olin 10-vuotias, kaappasin perheeni MSN tilejä ja laitoin heidät lähettämään toisilleen kiusallisia viestejä. Olin silloin 10, joten viestit olivat tyyliä "vihaan sinua" tai "anna mun Power Ranger takaisin". Kuten voitte kuvitella, mulla ei ollut ystäviä varttuessani. Mua kiusattiin ja tönittiin paljon. Olen autisti, joten kai se oli syy siihen. En tiedä. Enkä koskaan tule tietämään. Isäni hoki minulle jatkuvasti, että minun piti puolustaa itseäni, että minun piti näyttää heille, etten pelännyt. Totuus oli, että en pystynyt taistelemaan takaisin. Yritin, mutta lyöntini olivat heikkoja ja potkuni lähinnä kutittivat. Vietin parhaat 6 vuotta elämästäni uskoen, että ainoa tapa puolustautua oli tapella fyysisesti. En silloin tiennyt, että maailma, jossa olin kasvanut, virtuaalinen maailma, oli pian muuttumassa kaikkien toiseksi elämäksi. Tästä eteenpäin virheeni alkoivat kasaantua. Olin 16-vuotias. Kaikki käyttivät Facebookia, Twitteriä ja mitä tahansa sillä hetkellä suosittua palvelua. Ihmiset parveilivat niiden ympärillä. Minulla oli niin sanottu päähäirikkö, Brock. Brock oli täydellinen kusipää. Kai se teki siitä, mitä tein hänelle, helpompaa kestää. Brock rakasti rehennellä. Hänen tyttöystävänsä oli kuuma, hän oli hyvässä kunnossa ja loistava urheilussa. Hänen ainoa huono puolensa oli, että hän oli helvetin tyhmä, ja hän vihasi kaikkia, jotka menestyivät koulussa. Yllätys, yllätys, minä olin älykäs besserwisser. Olin uskomattoman hyvä ratkaisemaan ongelmia. Kai se oli autismini hyvä puoli. Hän vihasi sitä ja teki elämästäni täyttä helvettiä. Yritin taas taistella vastaan, jälleen käyttäen heikkoa kehoani, unohtaen, että vahvin aseeni oli mieleni. Eräänä päivänä selasin Facebookia ja näin Brockin ehdotettuna ystävänä. Hän oli minun maailmassani, ja yhtäkkiä jokin loksahti paikalleen. Tein feikkitilin, viilasin siitä uskottavan näköisen ja laitoin kaiken näyttämään aidolta. Lisäsin Brockin ystäväksi ja aloin selvittää hänestä kaiken mahdollisen. Löysin hänen tyttöystävänsä ja lisäsin hänetkin. Lähetin Brockille sähköpostin Facebookilta, jossa väitettiin hänen tilinsä vaarantuneen ja pyydettiin lataamaan PDF-tiedosto uusista turvallisuustoimenpiteistä. Tietysti pitääkseen tilinsä, hän latasi tiedoston. Idiootti. Sain pääsyn hänen läppäriinsä ja aloin kaivaa esiin kaiken mahdollisen tiedon hänestä. Tiesin niin paljon, että pystyin minä hetkenä hyvänsä kertomaan, missä hän oli, mitä hän teki ja kenen kanssa. Laitoin hänen läppärinsä kameran lähettämään minulle kuvia vähän väliä nähdäkseni, mitä hän puuhasi. Kun hänen tyttöystävänsä tuli kylään, olin valmis. Käynnistin nettideitti-sovellukseni ja aloin lähettää Brockille viestejä. Hei kulta, en malta odottaa huomista. Viime viikko oli mahtava. En mene liikaa yksityiskohtiin, mutta koska tiesin, mitä hän teki ja missä, oli helppoa vakuuttaa hänen tyttöystävänsä siitä, että tämä nettirakastaja oli oikea. En pysähtynyt siihen. Latasin hänen läppärilleen niin paljon homoerotiikkaa kuin vain löysin. Aikana, jolloin homoseksuaalisuutta ei hyväksytty samalla tavalla kuin nykyään, voitte vain kuvitella, miten hänen vanhempansa reagoivat hänen hauskaan kovalevyynsä. Hän ei tullut enää takaisin kouluun sen jälkeen. Veikkaan, että hän muutti pois kaupungista. En tiedä, enkä välittänyt selvittää. Minulle se oli pieni voitto, ja nautiskelin siitä. Nyt toivon, että olisin pysähtynyt siihen. Voi luoja, kumpa olisin pysähtynyt siihen.
mutta olin koukussa. Se tunne, että oikeutta toteutettiin minun käsieni kautta, oli jotain, mitä rakastin ja halusin lisää. Niinpä aloin jahdata rikollisia. Sellaisia, jotka käyttivät dark webia piiloutuakseen ja levittääkseen saastaansa. 4 vuoden ajan olin jatkuva riesa heidän elämässään. Pedofiileja, raiskaajia, isoja huumediilereitä, mitä vain. Jos he olivat verkossa, minä tein heidän elämästään helvettiä. Luulin olevani fiksu. Luulin piilottavani jälkeni hyvin, mutta helvetti vie. Jokin seurasi minua joka askeleella. Ja pian se kertoisi siitä minulle. Heräsin eräänä aamuna, kuten minä tahansa normaalina päivänä. Tein munia ja paahtoleipää aamupalaksi appelsiinimehun kanssa. Käynnistin pöytäkoneeni ja selasin Reddittiä. Tavallista menoa. Tyypit valittivat, että joku oli liian vahva, joku oli liian heikko, pelin suunnittelijat eivät kuunnelleet. Tavalliset aamun naurahdukset. Sitten kuulin pingauksen. Facebook Messengerin ilmoitusäänen. Hassua. En ollut edes avannut Facebookia vielä. Ehkä olin ja unohdin. Se ei käynyt järkeen, koska avasin Facebookin harvoin. Se oli outoa, mutta ei tarpeeksi hälyttävää. Viesti tuntemattomalta. Hei Danny, millainen sää on Japanissa? Mitä helvettiä? Sää Japanissa. Olen maailman toisella puolella. Nimenä luki James Puckerson. Toisella näytölläni aloin selata hänen profiiliaan yrittäen löytää yhteisiä kavereita. Jonkun, jonka olin tavannut juhlissa tai jotain. Vastasin. Toivottavasti aurinkoista. Kaikki, jotka tuntevat minut, tietävät, että vihaan sadetta. Jatkoin etsimistä, mutta mitään kiinnostavaa ei löytynyt. James vastasi. Hauska tyyppi. Kerro Danny, pidätkö pelaamisesta? Tässä vaiheessa luulin hänen tarkoittavan videopelejä. Joo. Mitä sulla oli mielessä? League of Legends, Dota, mulle käy kaikki. Voi Danny, en tarkoittanut mitään lapsellisia pelejä. Tarkoitan oikeaa peliä. Sellaista, jossa elämä pannaan likoon. Päästin pienen naurahduksen. Joku oli varmaan hakkeroinut Facebook-tilini, lisännyt tämän oudon tilin ja nyt trollasi minua. Tämä ei ole vitsi, Danny. Otan nämä pelit erittäin vakavasti. Okei, mitä? Miten hän tiesi, että nauroin? Arvasiko hän? Ei hän voi nähdä minua. Kamerani ei ole edes kytkettynä, ja miten hän olisi päässyt asuntooni? Facebook-profiilissani oli feikki-osoite, enkä koskaan käyttänyt oikeaa osoitettani missään. En edes Amazonissa tai eBayssä. Tämän täytyy olla vitsi. Kirjoitin hänelle. Selvä. Mulla on muutenkin helvetin tylsää. Ostin itselleni aikaa yrittäessäni selvittää, missä tämä paskiainen oli. Pengoin kaikkialta pieniäkin vihjeitä, joihin tarttua. Löysin jotain, jatkoin kaivamista ja tutkin sitä tarkemmin. Lopulta päädyin osoitteeseen. Kun katsoin osoitetta, jähmetyin. Tunsin veren katoavan kasvoiltani. Se oli minun osoitteeni. Asuin siellä yksin, mutta jotenkin tämä kusipää käytti minun osoitettani suojanaan. Toinen viesti. Huomaan, että kalpenit aika pahasti, Danny. Mikä hätänä? Etkö usko kummituksiin? En pystynyt liikkumaan. Tämä tyyppi pystyi näkemään minut. Tiesi jokaisen liikkeeni, eikä minulla ollut aavistustakaan mitä tehdä. Pakenenko ja poltanko kaiken? Käräytänkö kovalevyni ja silppoan emolevyni? Mitä helvettiä täällä tapahtuu? Ring ring, Danny. Ring ring. Puhelimeni alkaa soida, mutta soittaja ei ole James. Näytössä lukee äiti. Vastaan. Epäröin puhua. En voi näyttää äidilleni, että pelkään jotain. Hän huolestuisi. Yritän kuulostaa rennolta. Hei äiti, kaikki hyvin? Se mitä kuulin seuraavaksi sai minut pudottamaan puhelimeni kauhusta. Silloin tajusin, että tämä oli oikeasti totta eikä mikään vitsi.
Ääni oli selvästi muokattu henkilöllisyyden peittämiseksi, mutta uhka oli todellinen, ja tiesin kuka se oli. Hei Danny, millainen sää on Japanissa? Seisoin paikallani kauhun lamaannuttamana. Paniikki vyöryi kehoni läpi ja ajatukset tulvivat mieleeni. Mitä äidilleni oli tapahtunut? Onko hän kunnossa? Mitä tämä paskiainen teki hänen puhelimellaan? Tiesin, että minun piti rauhoittua. Jokin ei tuntunut oikealta. Nostin puhelimen ja katsoin soittajan tietoja. Siinä luki vain äiti, ei numeroa. Miten saatoin olla näin tyhmä? Hän vain väärensi soittajatiedot yrittäen horjuttaa minua. Pelaan mukana. Tässä täytyy olla jotain, mitä en vielä ymmärrä. Mitä sä teet mun äidin puhelimella? Missä hän on? Onko hän kunnossa? Toisesta päästä kuului nauru. Syvä, vastenmielinen nauru. Päätin nauhoittaa puhelun. Ehkä voisin käsitellä tallennetta ja löytää soittajan oikean äänen. Ei se ehkä paljoa auttaisi, mutta tämä kusipää tiesi missä asun ja luultavasti ketä vanhempani ovat. Hän alkoi puhua. Danny. Äitisi turvallisuus riippuu meidän pienen pelimme lopputuloksesta. Sanoinhan, että jonkun henki on vaakalaudalla, mutta minun olisi pitänyt täsmentää, ettei sen välttämättä tarvitse olla pelaajan henki. Joten, oletko valmis pelaamaan? Siinä hetkessä yksi ajatus iski mieleeni. Miten James pystyi näkemään minut? Minulla ei ollut yhtään kameraa yhdistettynä wifiin. Pöytäkoneeni kamera on irroitettu ja revin läppärini kameran irti heti kun sain sen. Toinen vaihtoehto olisi, että hän murtautui asuntoon ja asensi kameroita sillä aikaa kun olin poissa. Mutta miksi hän ottaisi sellaisen riskin? Minulla voisi olla valvontakamerat kotona ja hän jäisi kiinni. Ei. Hänen täytyy käyttää jotakin minun omista laitteistani. Ei taida olla vaihtoehtoja, James. Pelataan sitten, helvetti. Valmistauduin siihen, mitä hän seuraavaksi sanoisi. Kaikkihan me ollaan nähty niitä kauhuelokuvia. Nämä pelit eivät olleet mitään Mario Kart-tasoa. Yhtäkkiä tajusin jotain ja teki mieli heittäytyä parvekkeelta alas sen takia, miten typerä olin ollut. Kädessäni pidin ainoaa laitetta, jossa oli kamera ja joka oli yhdistettynä wifiin. Saatana puhelintani. En kuitenkaan halunnut heti olettaa, että se olisi ainoa käytössä oleva kamera, joten päätin testata teoriaani. Ennen kuin ehdin tehdä mitään, hän alkoi taas puhua. No mutta Danny, täytyy sanoa, että sulla on munaa. Useimmat jätkät olisivat alkaneet itkeä tai anella mua lopettamaan. Tästä tulee varmasti hauskaa. Aloin saada tarpeekseni tästä paskasta. Aloin testata teoriaani. Googlasin kaikkea tyyliin, miten jäljittää puhelu ja miten löytää kameroita talosta. Halusin nähdä, pystyykö hän näkemään näyttöni, ja nopeasti sain vahvistuksen. Voi Danny. Söpöä, että yrität yhä taistella vastaan, mutta voin vakuuttaa, ette tule jäljittämään tätä puhelua, etkä selvittämään, miten näen sinut. Haaste hyväksytty, kusipää. Käänsin puhelimeni pois repustani ja otin esiin USB-donglen. Jos tämä paskiainen on minun wifissäni, aion saada hänet luulemaan, että hän hallitsee kaikkia laitteitani. Etsin läppärini yrittäen pitää mahdollisimman vähän ääntä ja samalla pidin puhelimeni suunnattuna poispäin siitä, mitä tein. Löysin läppärini, käynnistin sen ja liitin donglen siihen. Joo, no, mä olen aika kova jätkä. Joten, milloin pelataan, James? Ja käy säännöt kunnolla läpi. Haluaisin tuhota sut sun omilla säännöilläs. Strategiani oli näyttää, etten pelännyt. Todellisuudessa olin kauhuissani, mutta tiesin, että heti kun hän haistaisi pelon, hän saisi täydellisen vallan minusta, ja minä mokaisin ja unohtaisin perusasiat, kuten silloin, kun tämä koko sekasotku alkoi. Läppärini vihdoin käynnistyi loppuun. Erinomaista. Tiesin, että tämä kusipää käytti verkkoani jotenkin. Päätin siis hakkeroida oman verkkoni nähdäkseni, miten hän oli päässyt sisään. Ehkä hän oli jättänyt jotain jälkeensä.
Säännöt ovat yksinkertaiset, Danny. Halusit leikkiä tuomaria, valamiehistöä ja teloittajaa. Käymme nyt läpi sinun ritarillisen oikeudenjakohistoriasi ja katsomme, kuinka suuri sankari oikeasti oletkaan. Sankari. Oli aika, jolloin luulin olevani sankari. Ehkä silloin, kuin ajoin sen lapsien hyväksikäyttäjän itsemurhaan. Kerroin itselleni olevani sankari, koska hän ei enää satuttaisi yhtäkään lasta. Mutta totuus oli, olinko minä murhaaja? Oliko tämä menneisyyteni palaamassa kummittelemaan minua? Ei aikaa miettiä sitä nyt. Tässä ei ole enää vain minun henkeni vaakalaudalla. Kaikki, joista välitän, ovat vaarassa, eikä nyt ollut aika itsekkyydellä. Ha! Sankari. Söpöä, James. Mutta olen aina tiennyt olevani paholainen. Tarpeellinen paha. Mutta joo, kävellään muistojeni läpi. Ehkä se muistuttaa sinua siitä, kenen kanssa oikein pelleilet. Yritykseni eivät tuottaneet mitään tulosta. Murtauduin omaan verkkooni useita kertoja, mutta en löytänyt jälkeäkään toisesta laitteesta. En pienintäkään merkkiä tiedonsiirrosta. Hetkinen, tiedonsiirto. Lähtevä ja saapuva liikenne, vittu olen tyhmä. Hän pystyy näkemään ruutuni suoratoistona, mikä tarkoittaa, että minulta lähtee dataa johonkin, eikö niin? Aloin seurata lähtevää verkkoliikennettä. Salattua tietenkin, mutta siellä oli silti osoite. Palvelin, jonka kautta tieto kulki. Löysin palvelimen osoitteen ja päätin tehdä jotain äärimmäisen typerää. Jotain, mikä voisi tuomita minut vankilaan tai pahempaa, ilman pääsyä tietokoneisiin loppuiäkseni. Mutta päätin, että se oli pieni hinta perheeni turvallisuudesta. No niin, Danny. Katson näyttöäsi, kun kuvat ilmestyvät. Aletaan pyörittää filmiä, hyvät naiset ja herrat. Mikä psykopaatti. En kiinnittänyt juurikaan huomiota hänen äänensävyynsä samalla kun valmistelin bottiverkkoani hajautettua palvelunestohyökkäystä varten. Toivoin, että jos kaataisin palvelimen hetkeksi, näkisin mistä pyynnöt oikeasti tulvivat ja voisin jäljittää ne. Se oli kaukaa haettua, mutta ehkä se toimisi. Samalla lopetin puhelun nauhoittamisen ja siirsin tallenteen läppärilläni. Koko ajan pidin puhelintani suunnattuna poispäin läppäristäni, ja koska hän ei ollut kommentoinut sitä mitenkään, teoriani siitä, että ainoa käytetty kamera oli puhelimeni, vaikutti pitävän paikkansa. Ensimmäistä kertaa tuntui siltä, että tein oikeita siirtoja tässä kieroutuneessa shakkiottelussa. Toivoin vain, että minä olisin se, joka lopussa sanoisi shakkimatti. Uhri numero 1. Brock. 16 vuotta vanha. Tuhosit hänen suhteensa ja sait hänet potkituksi ulos kotoaan. Hän vietti 3 vuotta kaduilla ennen kuin kuoli heroiinin yliannostukseen. Ei ollut kovin kilttiä, Danny. Näyttöön ilmestyi kuva 16-vuotiaasta Brockista. Hän kuoli. Hän oli kusipää, mutta ei ansainnut kuolla. Menin liian pitkälle. Aivan liian pitkälle, mutta en voinut myöntää sitä. En tälle psykolle. Minun piti näyttää hänelle, ettei minulla ollut sydäntä. No, elämä on paskaa. Vahvimmat selviävät ja sitä rataa. Ehkä hänen olisi pitänyt olla varovaisempi sen suhteen, kenen kanssa ryhtyi leikkimään. Toinen vastenmielinen nauru. James nautti tästä. Pitäisikö minunkin? Ei aikaa miettiä sitä nyt. Laitoin puhelimeni kaiuttimelle ja pöydälle eteeni. Koska pelkäsin etukameran olevan käytössä, pidin sen poissa näkökentästäni ja laitoin kuulokkeen vasempaan korvaani. Oli aika säätää tallennetta ja yrittää purkaa äänenmuokkaus. Danny, tämä ei tule päättymään hyvin, jos et osoita minkäänlaista katumusta. Nyt hauskuus alkaa. Muistatko hänen tyttöystävänsä? On tunnustuksen aika, Danny. Ikään kuin se olisi ollut elossa. Tietokoneeni avasi Skypen ja kirjautui automaattisesti sisään. Vittu olen tyhmä. Olinko oikeasti noin laiska? Skypeen syötettiin numero ja puhelu alkoi soida. Mitä sä haluat mun tekevän, James? Että kerron hänelle nettirakastajan olleen minä ja ettei Brock ollut mikään pettävä kusipää. Mitä se muka muuttaisi?
Bottiverkkoni oli valmis ja käynnistin hyökkäyksen palvelinta vastaan välittömästi. Sen jälkeen tarkkailin lähtevää ja saapuvaa liikennettäni tiiviisti. Tarvitsin vain pienen häiriön. Jotain, mikä johdattaisi minut Jamesin luo. Siinä hetkessä tuntui kuin koko maailmani olisi pysähtynyt. Sillä hetkellä minulle ei olisi merkinnyt mitään, vaikka kuu olisi syöksynyt maahan ja tuhonnut kaiken elämän. Ainoa asia, jolla oli väliä, oli tämä tietovirta. Tik, tok, tik, tok, tik, tok. Kuulin kelloni sekuntiviisarin raksuttavan. Tuolla, johtolanka. Olin jo alkanut menettää toivoni. Aloin heti työstää sitä. Huomaisiko James? Kuvittelisin, että hänen yhteytensä verkkooni katkesi hetkeksi, koska näin pyynnön lähtevän, mutta mitään ei tullut takaisin. Oliko hän liian kiireinen yrittäessään syyllistää minua ja muuttunut liian itsevarmaksi huomatakseen? Skype soi yhä. Vastaisiko hän? Halo? Tytön ääni. Hän kuulostaa itse asiassa aika söpöltä. Yrittääkö James parittaa meidät? Todella väärä aika vitseille. James puhui minulle. Anna mennä, Danny. Vastaa hänelle. Kerro nimesi ja mitä teit Brockille. Päätin pelata mukana. Oli totta, että hän ei ollut soittanut äitini numerosta, mutta se ei tarkoittanut, etteikö hän silti voisi satuttaa häntä. Liz, täällä Daniel Kurt. Käytiin samaa koulua Brockin kanssa. Linjalle tuli hiljaisuus. En voinut edes kuvitella, kuinka kiusallista tämä oli hänelle. Minulla ei kuitenkaan ollut aikaa välittää siitä. Käynnistin haun saamastani osoitteesta ja samalla kun se pyöri, jatkoin äänitallenteen säätämistä. Danny? Siis se sekopäätyyppi, jota hakattiin koko ajan. Just joo. Mikä ämmä. Jouduin taistelemaan halua vastaan huutaa hänelle ja selittää tälle idiootille, mitä autismi oikeasti on. Mutta ihan sama, ei minun ongelmani. Ainakin tämä kertominen hänelle ei olisi niin vaikeaa kuin kuvittelin. Jep, se sekopäätyyppi. Nauroin ja olisin voinut vannoa kuulleeni Jamesinkin nauravan. Kusipää. Kuule, muistat varmaan Brock Lelandin. Sä vähän niin kuin panit häntä silloin. Ehkä ei paras sanavalinta. Joo, muistan hänet. Kuulin, että hän kuoli yliannostukseen. Tuli hirveä olo siitä, että jätin hänet. Toinen tauko. Miksi? Vittu. Miten minä sanon tämän? Tämä on tunnustus. Jos hän vie tämän poliisille, olen täysin kusessa. Kaikki mahdollisuuteni päästä tästä kuin koira veräjästä katoavat. Olin kyllä 16 silloin. Onko sillä väliä? Luin joskus jostain, ettei alle 18-vuotiaana tehtyjä rikoksia käsitellä samalla tavalla enää myöhemmin. Olin vain lapsi. Helvetti. Haistakoon koko homma paskan. Minun täytyy pysäyttää tämä hulluus ennen kuin hän pakottaa minut soittamaan jollekin uhrille hyökkäyksestä, jonka tein yli 18-vuotiaana. No, se on mun syytäni, että hän teki sen. Hän teki elämästäni helvettiä koulussa, joten päätin lyödä takaisin. Hän ei koskaan pettänyt sua. Mä vaan lavastin sen näyttämään siltä. Todella pitkä hiljaisuus. Se antoi minulle aikaa työstää tallennetta. Ei vieläkään mitään edes etäisesti ihmiseltä kuulostavaa. Osoitteen haku pyöri yhä. Miksi tämä kestää niin helvetin kauan? Danny? Hänen äänensä oli todella pehmeä. Olin odottanut jotain ihan muuta. Vihaisempi sävy olisi käynyt enemmän järkeen. Joo. Minä tiedän. Hän tietää. Mitä hän tarkoittaa? Onko hän yhteydessä Jamesiin? Vai menikö tämä Jamesin suunnitelmien vastaisesti? Onko hän James? Mitä? Miten sä tiedät? Toinen tauko. Mitä helvettiä täällä tapahtuu? Miten helvetissä hän tietää? Hakuni antoi viimein jotain tuloksia.
James oli ehdottomasti samassa maassa, mutta minun piti rajata alue tarkemmin. Miksi tämä kestää niin kauan? Kuulin Lizin vetävän syvään henkeä. Tiesin aina, että Brock oli uskollinen. Siksi pysyin hänen kanssaan. Halusin jättää hänet, koska hän oli hirveä ihminen. Ei minulle, vaan muille. Tarkoitan, katso nyt vaikka sinua, Danny. Joo, kaikki kiusasivat sinua, mutta Brock vei sen aina liian pitkälle. Eikä kyse ollut vain sinusta. Hän nöyryytti muita ihmisiä joka päivä ja olin saanut tarpeekseni. Toinen tauko. Onko hän itkemässä? Kuulin selvästi hänen itkevän. En halunnut keskeyttää lainkaan. Annoin hänen ottaa aikansa. Muutaman sekunnin jälkeen hän jatkoi. Kai mä etsin ulospääsyä. Ja kun näin tämän tytön, jonka kanssa Brockin väitettiin pettävän minua, se oli minun tilaisuuteni. Tiesin, että hän oli uskollinen, mutta mun oli pakko käyttää tilaisuus hyväkseni ja lopettaa suhde siihen paikkaan. En tiennyt, että hänen elämänsä menisi pilalle sen takia. Siis Herran Jumala, mehän olimme vain lapsia. Hänen äänensä oli nyt kovempi. Kuulin, miten rankasti hän syytti itseään tästä. Mun oli pakko lohduttaa häntä jotenkin. Liz, se ei ollut sun syytäsi. Hän teki elämässään väärät valinnat eikä lopulta pystynyt elämään niiden kanssa. Sä olit loukussa siinä suhteessa, eikä sulla ollut mitään velvollisuutta jatkaa hänen kanssa. Tää ei ole sun syytäsi. Mä tein tän ja otan syyn mielelläni niskoilleni. Mutta mun täytyy silti kysyä, miten sä tiesit, että se olin minä? Hän naurahti. Kai se oli typerä kysymys. Tiesin vastauksen jo ennen kuin hän sanoi sen. Mä en oo tyhmä, Danny. Tiedän, ettei Brock ollut sellainen tyyppi, joka joutuisi vaikeuksiin jonkun Anonymousin tai muun vastaavan kanssa. Tiesin, että Brock oli suututtanut jonkun, joka oli hyvä tietokoneiden kanssa, ja ainoa ihminen, joka tuli mieleen, olit sä. Nauroin. En välittänyt, vaikka James kuuntelisi. En välittänyt, vaikka hän räjäyttäisi oveni auki ja ampuisi minua päähän. Nauroin sille, kuinka tyhmä oikeasti olin ja kuinka luulin olevani niin helvetin ovela. Mutta yksi ajatus ryömi nopeasti mieleeni. James ei tulisi pitämään tästä lopputuloksesta. Liz, oletko nyt jonkun kanssa? Ajattelin vain saada hänet jonnekin turvalliseen paikkaan. Sellaiseen, johon James ei pääsisi ilman, että hän herättäisi liikaa huomiota. En. Olen ulko. Puhelu katkesi. Liz? Liz! Tartuin puhelimeeni. Mitä sä teit hänelle, sairas kusipää? Hiljaisuus. Ei ääntäkään. Katsoin puhelintani hämmentyneenä. Yhteys oli yhä päällä. Minne helvettiin hän meni? Nyt ei ollut mikään vesitaukohetki. Sitten kuulin äänen. Hän oli yhä siellä ja alkoi puhua. Hänen äänensä oli muuttunut. Ei teknisesti muokattu, vaan sävyltään. Hän ei ollut tyytyväinen. Homo sapiens. Kiehtova laji. Ne eivät koskaan tee asioita sillä tavalla kuin odotat. Kuulin huokauksen. Hänet hoidellaan pian. Mutta jatketaanpa toistaiseksi matkaa muistojen kujalla. Voi luoja. Hän aikoi tappaa hänet. Minun piti löytää jotain, mitä tahansa nopeasti. En voinut antaa enää kenenkään kuolla minun takiani. En voinut. Näyttöön ilmestyi toinen kuva. Se lasten hyväksikäyttäjä, jonka pelottelin niin pahasti, että hän päätyi tappamaan itsensä. Millaista oikeutta James oikein haki tässä, jos mitään? Aloin panikoida. Miksi hän pakotti minut tekemään tämän kaiken? Jos hän kerran tiesi, että minä olin näiden hyökkäysten takana, hänellä täytyi olla jotain todisteita. Miksei hän vain luovuttaisi niitä poliisille? Sitä suuremmalla syyllä minun piti löytää tämä kusipää. Jordan Fisher, 36-vuotias. Teeskentelit olevasi kaikki ne lapset, joita hän oli hyväksikäyttänyt, ja ajoit hänet itsemurhaan. Saatat ajatella, että se oli sankarillinen teko, mutta jos niin on, mikset ole koskaan kertonut kenellekään sankariteostasi, Danny? Hän pilkkasi minua. Hänen jatkuva puheensa sankaruudesta oksetti minua.
Minun piti löytää Liz. Minun piti varoittaa poliisia, että hän oli vaarassa. Ja mitä sä kuvittelet itse tekeväsi nyt, James? Ootko sä näiden ihmisten sankari? Toteutatko heidän kostonsa? Herää todellisuuteen, ääliö. Nämä ihmiset ovat rikollisia. Mä vaan poistin heidät maailmasta. Katsoin takaisin hakuruutuuni. Se rajasi sijaintia yhä tarkemmin. Vihdoin jotain edistystä. Palasin muokkaamaan äänitallennetta. Tuntui kuin olisin pääsemässä lähemmäs Jamesin oikeaa ääntä, mutta se ei ollut miehen ääni. Se oli ehdottomasti nainen. No mikä tahansa tieto Jamesista auttaisi. Yksi asia oli varma. Ihmiset tuntevat olonsa turvalliseksi niin kauan kuin he elävät harhakuvassa, että he ovat turvassa. Kun rikot sen illuusion, kun puhkaiset sen kuplan, he alkavat panikoida. Ja yksi asia paniikissa olevista ihmisistä on varmaa. He mokaavat kaiken. Kaikki se on ihmisluontoa. James vastasi. Oikeus? En tee tätä oikeuden vuoksi, Danny. Pelaan peliä sinun kanssasi. Et taida vielä ymmärtää, mikä tämän pelin idea on. Käy melkein sääliksi sinua. Mutta jatketaan. Fisherilla oli tytär. Tiesitkö sitä? Hän oli 15-vuotias, kun hänen isänsä tappoi itsensä. Kerrohan, Danny. Eikö hänen pitäisi saada tietää, miksi hänen isänsä kuoli? Sehän olisi vain reilua, eikö? On tunnustuksen aika. Ai niin, melkein unohdin. Hänen nimensä on Sara. Tarvitset sitä, kun puhut hänelle. Kuten aiemminkin, Skype soitti automaattisesti toiseen numeroon. Hän oli 15. Minä olin silloin vasta 16. Vittu, miten lasten hyväksikäyttäjällä voi edes olla lapsi? Riistin tytöltä hänen isänsä. Mutta hän oli hirviö. Mitä minä olen tehnyt? Haloo? Kuka siellä on? Auttakaa! Tytön ääni. Täynnä tuskaa ja paniikkia. Kuulin kaikua taustalta. Missä hän on? Ja miksi hän kuulostaa siltä kuin olisi vaarassa? James alkoi puhua taas. Danny, sinun kannattaa vastata hänelle. Eihän sitä tiedä, mitä hänelle voisi tapahtua. Toinen hänen nauruistaan kaikui puhelimeni kaiuttimista. Se sai minut voimaan pahoin. Minulla ei ollut vaihtoehtoa. Sara, oletko kunnossa? Mitä tapahtuu? Ajattelin, että olisi parasta ensin varmistaa, että hän voi hyvin ennen kuin tunnustaisin rikokseni. Mä en tiedä. Kai olen kunnossa, mutta en tunne jalkojani. Kuka sinä olet? Missä mä olen? Auta mua, kiltti. Mitä vittua täällä tapahtuu? Oliko James kidnappannut hänet? Minun piti saada hänet rauhoittumaan. Millainen kieroutunut peli tämä oikein oli? Rauhoitu vain, Sara. Hengitä syvään. Voitko katsoa ympärillesi ja kertoa, mitä näet? Käännyin takaisin puhelimeni puoleen. James oli hiljaa, eikä se käynyt minulle. Oli aika saada vastauksia. Okei, James. Mitä helvettiä täällä tapahtuu? Mitä sä oot tehnyt Lizille ja Saralle? Tällä kertaa James vastasi heti. 10 minuuttia, Danny. Sinulla on 10 minuuttia. Löydä heidät. Reagoin yhtä nopeasti. Vitut Jamesin etsimisestä. Viattomien ihmisten henget olivat vaarassa. Minun piti löytää heidät. Minun piti jäljittää Saran puhelin, ja minulla oli idea miten. Sara vastasi ennen kuin ehdin tehdä mitään. Täällä on niin pimeää. Näin kameran jalustalla edessäni. Olen tuolissa, mutta en pääse ylös. En tunne jalkojani. Täällä on niin pimeää. Voi luoja, mitä tapahtuu? Helvetti. Hän käytti varmasti prepaid-puhelinta. Ei hyötyä juuri nyt. Sen jäljittäminen kestäisi ikuisuuden. Hetkinen. Sara on 19-vuotias. Hänellä on pakko olla älypuhelin. Sara, kuuntele minua todella tarkasti. Haluan, että tunnustelet taskujasi. Onko sinulla älypuhelin? Ja jos on, mikä puhelin se on? Ja onko se mukanasi? Kuulin muutaman kivuliaan ähkäisyn.
Mitä ikinä James olikaan tehnyt hänelle, se sattui. Veikkasin, että hänen jalkansa olivat murtuneet. Kyllä. Minulla on iPhone mukana. Siinä on vielä virtaa. Pitäisikö minun soittaa poliisille? Hän kysyi epäröiden, mutta kuulin hänen äänestään helpotuksen siitä, että puhelin oli yhä hänellä. Jos hän soittaa poliisille, hän kuolee välittömästi. Jos et halua hänen kuolevan, sinun täytyy löytää hänet itse. Voi helvetti. En ollut aikonutkaan luottaa poliisiin, mutta he olisivat kyllä auttaneet. Minun piti löytää tapa selittää Saralle, kuinka vakava tilanne oli ilman, että hän panikoituisi ja soittaisi poliisille. En uskonut Jamesin pitävän siitä, että kertoisin meidän pienestä pelistämme. Aivoni kävivät ylikierroksilla. Sara, ei tarvitse soittaa poliisille. Olen etsivä Haynes. Olemme etsineet sinua, koska olet ollut kateissa jo jonkin aikaa. Nyt tarvitsen iCloud-käyttäjätunnuksesi ja salasanasi, jotta voin jäljittää sinut Find My iPhone-toiminnolla. Yritin pitää ääneni rauhallisena. En halunnut lietsoa paniikkia. Hän antoi tietonsa, kirjauduin iCloudiin ja etsin puhelintaan. Muutamassa sekunnissa sain sijainnin näkyviin. Häh? Ei kaukana asunnostani. 5 minuutin kävelymatka. Sain hänen sijaintinsa, James. Nyt päästä hänet menemään, sanoin vihaisesti. Toinen nauru. Miten joku voi nauttia tästä? Voi Danny. Pyysinkö sinua antamaan hänen sijaintiaan? En. Pyysin sinua löytämään hänet. Juokse, Danny. Mutta ota puhelimesi mukaan. Meillä on vielä paljon juteltavaa. Silloin tajusin, miksi hän oli niin lähellä ja miksi James oli antanut niin pitkän ajan helppoon tehtävään. Minun piti löytää hänet fyysisesti. Jätin kaiken ja lähdin juoksemaan. Ennen kuin poistuin asunnostani, nappasin pienen keittiöveitsen ja kiedoin sen pyyhkeeseen. Saattaisin tarvita sitä, vaikka epäilin, ettei siitä olisi mitään hyötyä, jos vastaan tulisi oikea uhka. Juoksin osoitteeseen niin nopeasti kuin pystyin. Siihen aikaan en juuri koskaan liikkunut, ja kun pääsin perille, tuntuin, että kuolisin. Edessäni seisoi suuri rakennus, ainakin 7 kerrosta korkea. Ovessa ei ollut ovikelloja, joten hakkasin ovea niin kovaa kuin pystyin. Ei vastausta. Minulla ei ollut aikaa hukattavana. Etsin ovesta heikkoa kohtaa. Se oli vanha, joten se ei ollut vaikeaa. Muistatko, kun sanoin, etten harrastanut liikuntaa? No, kokeilepa murtaa ovea, kun sinulla on vaikeuksia edes avata hunajapurkkia. Katsoin ympärilläni jotain käyttökelpoista etsien. Lähellä lojui pari tiiltä. Tartuin yhteen ja heitin sen ovea kohti toivoen, että toisella puolella ei ollut ketään. Tiili vain pomppaisi takaisin. Nappasin sen uudelleen ja aloin hakata oven saranoita. Muutaman iskun jälkeen yksi saranoista irtosi. Ei aikaa juhlia. Jatkoin oven hakkaamista, kunnes se viimein repesi auki. Sara, oletko täällä? Kuuletko minua? Juoksin sisälle ja katselin ympärilleni kiireisesti. Rakennuksessa täytyy olla ainakin 20 huonetta. Minulla ei ollut aikaa käydä niitä kaikkia läpi. Auttakaa! Olen täällä, auttakaa minua! Se oli Sara. Juoksin ääntä kohti. Sara, olen täällä, huusin. Jatka puhumista, minä tulen. Etsivä, olen täällä. Olkaa varovainen, täällä on joku toinenkin. Pysähdyin sen oven ulkopuolelle, josta ääni kuului. Oliko James täällä? Ottaisiko hän riskin paljastaa henkilöllisyytensä näin? Aika oli loppumassa. Vedän esiin pienen veitseni ja potkaisen oven auki. Astuin huoneeseen veitsi kohotettuna ja yritin tasata hengitystäni. Huone oli pimeä, joten odotin silmieni tottuvan siihen. Aloin erottaa tuolin, jossa joku istui, jalustan, jossa oletettavasti oli Saran kuvailema kamera, ja hahmon, joka seisoi minua vastapäätä. Naisen hahmo. En vielä nähnyt hänen kasvojaan kunnolla. Silmäni sopeutuivat aivan liian hitaasti. Käännyin hahmoa kohti samalla vilkaisten Saraa. Sara,
Oletko kunnossa? Kysyin tiukasti. Minun piti varmistaa, että hän oli kunnossa ennen kuin mitä tahansa seuraavaksi tapahtuisi. Joo, alan tuntea jalkojani, mutta en vieläkään pysty liikkumaan. Täällä on toinenkin tyttö, punatukkainen. Hän on tajuton. Hän kuulosti helpottuneelta. Kai hän kuvitteli minun olevan joku hyväkuntoinen etsivä, jolla on täydelliset hiukset ja tappavan komeat silmät. En käy kateeksi sitä pettymystä, joka häntä odotti. Punatukkainen tyttö oli varmasti Liz, joten tässäkö tämä suuri loppukohtaaminen oli? Ainakin se olisi pian ohi. Juuri kun olin aikeissa puhua hahmolle, jonka oletin olevan James, kuulin tutun äänen. Hei Danny. Jähmetyin. Tuo ääni. Ei voi olla. Ei. Se on mahdotonta. Mutta mitä enemmän ajattelin asiaa, sitä enemmän se kävi järkeen. Ja samalla se kauhistutti minua. Kuka oli se yksi ihminen, jolle en koskaan pitänyt salaisuuksia? Kuka tiesi kaiken, mitä olin koskaan tehnyt? Kuka pääsi käsiksi osoitteeseeni, tietokoneeseeni, asuntooni, puhelimeeni, kaikkeen mitä omistin? Kenen kanssa olin jakanut sydämeni? Elämäni rakkaus. Angela? Kuiskaan hiljaa. Ajatus siitä, että tyttöystäväni, sydämeni, sieluni oli tehnyt tämän murskasi minut. Tunsin kyynelten valuvan pitkin kasvojani. Tietysti, kaikki kävi järkeen. Tämä ylivertainen hakkeri ei ollut koskaan oikeasti hakkeroinut mitään. Hän oli asettanut kameroita asuntooni, koska hän oli aina siellä ja tiesi, että minulla ei ollut omia. Hän oli väärentänyt osoitteensa minun osoitteekseni, koska tiesi mikä se oli. Hän lisäsi Jamesin Facebook-tililleni, koska hänellä oli kirjautumistietoni Facebookiin. Jaoin hänelle kaiken, eikä mieleenikään tullut, että hän voisi tehdä tällaista. Miksi? Miksi teet tämän? Mitä sinä oikein teet? En ymmärrä. Mitä minä muka tein sinulle? Puhun kyynelten läpi ja saan hädin tuskin muodostettua lausetta. Silmäni alkavat tottua pimeään ja näen hänet. Angelan. Itkeekö hänkin? Vai kuvittelenko vain? Ei. Ne ovat ehdottomasti kyyneleitä. Onko hän todella James? Vai pakottiko James hänet tähän? Tadaa! Hän laulaa kyynelten läpi. Oletko nyt ylpeä minusta, Danny? Nautitko pienestä pelistämme? Tässä vaiheessa olin vihainen, hämmentynyt ja uupunut. Miksi? Huudan. Kyyneleet eivät lopu, vaan vain voimistumat. Miksi teet tämän? Miksi satutat viattomia ihmisiä? Miksi satutat minua? Olen aina vain rakastanut sinua ja välittänyt sinusta. Miksi? Hän nauraa. Hänen naurunsa on teennäistä, sen huomaa, mutta hän silti nauraa. Miksi? Hän sanoo pilkkaavaan sävyyn. Etkö tiedä miksi, Danny? Etkö tiedä miksi ihana tyttöystäväsi tekisi tämän? Danny, eikö sinusta ole outoa, etten ole koskaan esitellyt sinua vanhemmilleni? Pidin sitä outona. Hän oli aina vältellyt kertomasta, keitä hänen vanhempansa olivat. Mutta minua ei haitannut. Rakastin häntä hänen itsensä vuoksi, en hänen vanhempiensa takia. Mitä tekemistä tällä oli minkään kanssa? Etsiessäni vastauksia se iski minuun. Hänen isänsä täytyi olla yksi hyökkäysteni uhreista. Ja olin tunnustanut kaiken hänelle. Mutta silti, jos hänen isänsä oli ollut minun hyökkäykseni uhri, hänen täytyi olla rikollinen. Miksi Angela tekee tämän? Voi, näyttää siltä, että ymmärrät. Hän sanoo edelleen pilkkaavaan sävyyn. Isäni oli David Jessington. Tiedäthän, se huumekauppias, jonka sait telkien taakse. Rakastin sinua, Danny. Rakastan yhä. Mutta kun isäni pidätettiin, hän pakotti minut vannomaan, että kostaisin sille, joka teki tämän hänelle. Yritin löytää syyllisen, mutta vuoden jälkeen luovutin. Sitten tapasin sinut ja rakastuin. Luulin, että voisimme elää yhdessä ikuisesti, mutta sitten sinun piti sanoa, ettet halunnut meidän välillemme salaisuuksia.
Sinun piti kertoa minulle kaikki, mitä olit koskaan tehnyt. Myös se, että olit saanut isäni pidätetyksi. Hän vetää henkeä ja pyyhkii kyyneläänsä. Sitten jatkaa. Vietin viikkoja taistellen itseni kanssa. Yritin unohtaa, että olin rakastunut mieheen, jonka takia en voinut nähdä enää isääni. Yritin, mutta en pystynyt siihen. Lopulta menin tapaamaan isääni. Kysyin häneltä, pitikö minun yhä kostaa sille, joka teki tämän hänelle, vaikka se olisi joku, jota rakastin syvästi. Rukoilin häntä antamaan anteeksi, mutta hän katsoi minua ja sanoi, että jos minulla olisi voimaa kostaa enkä tekisi sitä, hän hylkäisi minut tyttärenään eikä antaisi minulle koskaan anteeksi. Kyyneleet palasivat hänen silmiinsä ja hän alkoi änkyttää puheessaan. Danny, minä rakastan sinua. Rakastan aina, mutta vannoin isälleni. Ja jos hän koskaan saa tietää, että päästin sinut menemään, hän tappaa minut. Ainakin jos saan näyttämään siltä, että maksoit teoistasi, hän jättää sinut rauhaan. Minua ei kiinnosta, vaikka minut pidätettäisiin. Minua ei kiinnosta, vaikka vihaisit minua ikuisesti. Rakastan sinua, Danny, ja siksi teen tämän. Sydäntäni särki. Tunsin hänen tuskansa, hänen kamppailunsa. Halusin enemmän kuin mitään muuta mennä hänen luokseen, halata häntä ja sanoa, että kaikki järjestyy. Pudotin veitseni ja aloin kävellä häntä kohti. Minua ei kiinnostanut, vaikka hän tappaisi minut. Minua ei kiinnostanut, vaikka koko maailma olisi minua vastaan. Rakastin häntä ja halusin taistella hänen puolestaan. Jokaisella askeleella sydämeni alkoi lepattaa. Tuntui, kuin olisin rakastunut häneen uudelleen, mutta hän jatkoi itkemistä ja nosti veitsensä minua kohti. Danny, pysähdy. Ole kiltti ja pysähdy. En halua tehdä tätä. En voi antaa sinun päästä lähelleni enää. Kiltti Danny, pysähdy. Hän aneli, mutta minä en välittänyt. Jatkoin kävelemistä. Hän tajusi, ettei minua kiinnostanut kuolisinko, joten hän nosti veitsen omaa kaulaansa kohti. Pysähdyin ja katsoin häntä silmiin. Hänen kauniisiin, särkyneisiin silmiin. Kiltti Danny, en halua satuttaa sinua enää. En jaksa tätä enää, ole kiltti, pysähdy. Juoksen hänen luokseen ja juuri kun hän on iskemässä veistään kaulaansa, tartun perään paljain käsin. Veri alkaa valua tuoreista haavoista, mutta en välitä. Katson häntä silmiin ja kuiskaan pehmeästi. Rakastan sinua, Angela. Olen aina rakastanut ja tulen aina rakastamaan. Minua ei kiinnosta, kuka isäsi on. Minua ei kiinnosta, vaikka koko maailma olisi hänen puolellaan. Taistelen puolestasi, kuolisin puolestasi. Lopeta tämä hulluus, kohdataan maailma yhdessä. Hän jatkaa itkemistä ja pudottaa veitsen samalla, kun kumarrun suutelemaan häntä. Kuulen sireenit taustalla. Joku oli varmaan nähnyt minun murtautuvan rakennukseen ja hälyttänyt poliisit. Mutta minua ei kiinnostanut. Olin omassa maailmassani, sydämeni toisen puoliskon kanssa. Se, mitä tapahtui seuraavaksi, on yhtä sumua. Ensin poliisit, sitten ambulanssi. Angela ja minut pidätettiin, mutta Lisin ja Saran todistusten ansiosta minut vapautettiin heti. Olin Angelan oikeudenkäynnissä ja hän näytti onnelliselta nähdessään minut siellä. Hänen tuomionsa ei ollut kovin pitkä, lyhyempi kuin hänen isänsä, mutta en välittänyt. Lupasin hänelle taistelevani hänen rinnallaan loppuun asti ja tarkoitin jokaista sanaa. Käyn tapaamassa häntä yhä, aina kun saan mahdollisuuden. Jokaisella vierailulla uusi lahja, jokaisella vierailulla enemmän tarinoita kerrottavana toisillemme. Hän pääsee vielä joskus ulos ja minä olen aina hänen tukenaan. Kun hän vapautuu, muutamme pois. Teen töitä kovasti, otan vastaan jokaisen vuoron, minkä voin. Ansaitsen jokaisen sentin, minkä pystyn. En enää koskaan hakkeroi. En enää koskaan ota oikeutta omiin käsiini, koska vaikka saatoin auttaa jotakuta, satutin samalla jotakuta toista. Ja ehkä he ansaitsivat sen. Ehkä se, mitä tein, oli oikein. Mutta minä en ole oikeus, eikä minulla ole oikeutta väittää olevani. Olen tehnyt virheitä menneisyydessäni, ja ehkä James oli minun oikeuteni.
Mutta nyt tiedän, mitä minun täytyy tehdä, ja sydämeni on asetettu sille polulle, jonka olin valinnut. Ehkä tein väärän päätöksen. Ehkä minun olisi pitänyt antaa hänen kuolla ja jatkaa oman käden oikeuttani. Ehkä ei ole olemassa paikkaa tarpeeksi kaukana, jonne voisimme paeta niin, ettei hänen isänsä löytäisi meitä. Mutta en välitä. Taisteluni ei ole ohi. Se on vasta alkanut.